Moro vaan kaikille, se on Atuska täällä. Tällä kertaa mä ajattelin pitkästä aikaa taas tehdä tämmösen normaalin videon. Vähän koostetta meidän peleistä ja tälleen. Tässä on mun hahmo, kuten näette. Ja tälleen. Ja niin meillä on tänään mukana Falco ja Makkara. Molemmat on tästä samalta kylältä kuin meikäläinen ja tälleen, että toivottavasti nautitte tästä videosta. Kertokaahan kommentteihin mielipiteenne ja tälleen ja näin, mutta katsotaanpas miten pelit menee. Toivottavasti saadaan vähän winner chicken dinneriäkin sieltä ja tälleen, mutta ei siinä, katsotaan miten käy. Takai! No ei! Kun tämä yksiläski ei tiedä missä tyypit oo. Ennen kuin mun pitää kertoa, niin kun mä kuulon. No daa. Let's mennään. Tuu munkaan. Mä tarjoan, sä maksat. Taas! Jumalisti. Missä on kaikki? Au, hyi kauhio! 10 tyyppiä ja ainakin tuohon El Azahariin. Täällä on auto. Ja 4 lentää meidän edessä ajan heidän päällensä. En ajakaan, koska tää yksi homo vie mun auto. Kyllä, sinne lähti meidän auto. Mihin päin ne mennään? Ne lähtee Camp Military. Sinne vähän vituista vauhtia. Ei lähtenytkään, kun se tuli yrittää ajaa mun päälle tämä tyyppi. Heitä tulee monta autoa. Mä vieläkin lentelen. Tossa kohtaa on bugi. Bugi? Falcolle. Oranssi markkeri. Näetkö sä se? Ei. Tuossa risteyksessä. Kun menet sitä tietä pitkin. Vai onko se missä? Ootapaa. No jää vielä eteenpäin sitä. No nyt näkyy. Katoin väärin. Näkyy niin vitun paskasti nuo pikkuteet kartalla. Ui, tää on punaisen värin, et saa liekit. Oi juma. Ne homot meni muuten kampa midiin. Niin mennäkin. Mä näen ne, kun ne painoi jotain satana hippipakulla. Niitä oli kaksi autollista. Aa. Toinen oli normiauto ja toinen oli hippipaku. Ai, että mä näin oli runkkupaku. Mennään vaan suoraan miiliin. Ai mennä. Joo. No. Run, Forest, run! Jees, jees. Mennään tuonne oikean pohjoisemmalle hangareille. Hmm.
Tässä on reppu, jos tarvit. Entry. Paremman asian kuin saved offin tarvi. Tuossa on vini. Nyt tuossa on pannu sulle. Pannu, vaan pysytään mahdollisimman lähekköön, niin pystytään tekemäänkin jotain. Nyt pysytään mahdollisimman lähekköön, niin. Onko sulla mitään asetta tuska? Mulla on haulikko ja pistooli. Täällä on vissiin 4 jätkää sitä. Ainakin. Joo. Meidän alue. Oli just sanonut, että oo tähän, että Atuska pääsee tänne. Täällähän mä oon. Niin niin. Laitan nää oikein polemas. Tossa skaraille. Mulla on aakko ja sitten tämä. Mikä Falkolla? Mulla on Umppi ja Winchester. Jup. Mulla on Kari ja Aakko. No mä otan tää Kari. On tässä M4-kukin. No se on ihan roskaa. Eikä. Ei vaan M4, kun mä tää M16 ne. Kuka juoksee? Varmaan minä. Olkaa varuilla, et ne homot ei yllytä. Vituttaa sitä kusta. Oo täällä! Ai tuossa hangarissa vaan missä? Juoksee tuonne niinku Northiin päin. Joo, tuossa näkyy. Se kävi hakkeen panokset tästä 556. Minne pää ammutte? Northwesti 330. Tuossa on noita renkaita, se on niitten takana. Joo. Osuin kolmesti. Tuolla näkyy. Kaksi tykkiä. Missä? Menevät 295. Pikkuisille vihireille. Näytäkö mennä lähemmäs? Alue tulee. Näikkö se? Nurkala. Mistä? Alpoos. Nokattu. Ais! Vittu!
Ampukaa se autolla! Hyvä! Pöntöllä, pöntöllä! Vittu! Se on kaksi tyyppiä, kolme tyyppiä vielä. Mitä helvettiä, täällä on se kaksi tiimiä. Mä knokkasin yhden niistä vielä. Mä tapoin yhden, sä tapoit vielä tois. Mä tapoin sen naatilla sen tyypin, minkä sä sait tapo. Eikö mä nussi se ihan itse hengiltä? Aa. Yes. Eipä jäänyt paljon enää kolme. Thomas! Entä ne mahu yksi? Hei, pöllit tuu tarteen! Otit mun pipoon perkele. Se on mun nyt. Ei hyönnä. Minne menemme? En mä tii. Mennäänkö shooting raceille, kun ei tämä yks vasta? Ja se os. Mennä. Kuvilla... Mä olin paskalla! Kato nyt. Mä katon TV:tä, mä kiinnittää yhtään huomiota. Nonni. Ite laittaa markkeria, sitten ei tiiän. Se oli mun markkeri. Aa. Tää mun yläpuolella lentelee tyyppi. Sillä on samat suunnitelmat kuin meillä. Ja tulee mun kattahan. Joo, mä näen, se on sun vieressä. Yrit ottaa mun kamopuun. Ja tuohon asemalle meni yksi. Hello! Mä oon sen kyyvis. Ai, täälläkin on yksi. Mä oon sen kyyvis, on tän tyypi. Minne päin se tulee? Tähän bensa-asemalle. Siinä on toinen tyyppi. No ei saa tätä rälleilee vaan menemään. Vittu, anna mulle ase. Siellä ammutaan. Meikäläistä ammuta. Jänne, mut tapeta. Mä en ymmärrä, miksi te lähditte sinne. No eikö se ollut puhe sinne shooting rangeille? No joo, mutta jos on tyyppiä, niin pitää tyypit kahtoo tappaa. No joo, mutta jos sä oot niitten kyys, tottakai ne vie sen tiimin luokse. No ei, mutta kun ne oli se ainoa bensa-asema ja ainoa rakennuksen koko vitun paikan niillä hetkellä. Onks sä nyt tänne päin tuossa vai? Joo. Hei! Mä oon jumis. No nyt. Miten vittu sä sinne puolelle? En mä tiiä. En mä pääse mihinkin. No jos mä en näin, no niin. Voi jumalauta. Mennään samoihin taloihin, että meitä yllät. Tää on käyty.
On sille jotakin. Nyt tää auto on tuo tien päässä. Lähetään liikkumaan vaan. Niitä moottoripyörä on tossa. Okei. Täällä on joku kuollu. Vois luutat. Ei tätä kyllä oo hitto soikoon luutettu. Tai no on kyllä, kun se yksi oli kuollut tänne, mutta... No, lähetään penkoon ne loputkin hommat täältä. Ei voinut tulla samasta, piti tulla omasta ikkunasta. No tottakai! Mahdollisimman paljon ääntä. Mahlu repu. Kai sulle mahtuis energiajuoma. Mulla on 2, mutta joo. Hyvä. Jesus Christ will save us all. Vektori oista se. Otetaan silti vähän varauksella. On mä menkin piippua, jos on joka paikka. Aina se olisi viimeisenä joka paikka. Niin, aina on piippu ensimmäisenä joka paikassa. Mihin sitten? Sä oot jo siellä menossa. U2 vesti kyllä, kiitos. Mitähän ne kyrvät ei ois luuttuna? Mut täältä lähti vain yksi heppu pois. Mä kuulin askeli. Kuulikkaan mun vai vihu? No kun kuulostas, että ne tulee tältä yläkerrasta. Joo. No mä tuun sinne. Joo, täällä on tyyppi. Missä? Täällä yllällä. Pusketaan. Fuck! Fuck, se vähän failas. Meikä tapoit. No sorkee.
Se on siinä ihan suoraan vastapäisessä huoneessa niistä portaista, että se vaan odottaa, että nousee siitä. Pusketas. Ai tuossa siinä! Vittu! Se on tuo huone, niin ikkunasta kahtooko? Tuuko? Annetaan sen tulla. Mä oon downis. Se kiertää tänne ikkunalle. Joo, se on täällä huoneessa mun kanssa. Vittu! Niitä oli kolmekki. Mä otan tää halli. Ja totta kai mä menin huti tästä. Eikö se mene kaikesta huti? Tommy Gun. Mulla on skari. Mulla umppi. Mulla Tommy Gun. Ja M4. Mulla M4 myös. AK ja skari. Mä haluun vittu repu. Et saa. Aina saa haluut. Täällä ois M4. Oi, elämäni onnellisin päivä. No. Löysin VSS. Ja nonni voi. Eikö se ollutkaan muija? Mut mä en joudu vaihtaa VSS SKS, vai haluaa joku SKS? En vitus. Nope. Voi vittu. No. No pakko, se on sitten itse ottaa SKS. Mä ajattelin, että sä saat seuraa. Ei. Täällä on AK-kin. Ja. Uchi. Kolmosvesti. Huijat. Häh? Huijat. No en. No joo. No en. Mä voisin lainata sun vestiä. Ja vitut. Oot mä tuun käymään. Minä juoksen täältä. Nonni. Elää pelottele. Se pasko alle. Niin. No perus falko. Tuliks samon tallo? No joo. Miksi? Koska mä sain tyhjäksi omaani. Aa, täällä on M16, niin ihan ylimmässä kerroksessa haluat. No mulla on skari ja AK, niin... Et oo saanukkaan. Mä oisin vaan ottaa. Ja sitten täällä on AK-ta sun muuta on, mutta... No mulla on AK-kin. Ja mulla on AK-n patiikkaikin. No mulla on ihan... kohtuullisesti puhtaat 30 panosta, että... No kyrvät vetää siellä. No markkeri oli täällä. Mitä tää suoraan markkerille? Vähän mutkia matkaa. VSS. Joo, se on vitu hyvä ase. Se on sniperi. Älä edes kokee, se on syöpää. Ei oo. Se on silutettu sniperi heti jo valmiiksi. Ja siinä on iso tähtäkin jo valmiiksi. Mitä panoksia tekee? 9 millisi. No ei se nyt kovin hätäinen voi olla. Se ei oo mikään maailman tehokkaan, mutta sen saa automaatille ja se on sitten niin kauaskin pystyy ampumaan hyvin. Oisin itse ottanut, mutta kun löysin tämän SK:ssa. Mä tarvisin repuun näköjään. Täällä on kakkosen reppu.
Tarvi kukaan parhaita AR-lipasta. Kyllähän tuo olisi ihan kova. Minulta löytyy. Kaksi ylimääräistä. Huhuhuhu. Montalo. Päästä. Niin missä on reppu? Siinä sun vasemmalla olevassa talo. Siinä talossa, niin siellä kaikista katolla. Ihan katolla katolla. Just sen kämpän katolla. Joo. Oho! Hyppäsin ohi. Otitko sä sitä VSS? Joo. No, täällä on tota tavaraa tosi. Läk! Stefu. Tässä minkä mä merkkaan, että tähän jää Quick Travel-mäkiä siihen VSS ja sitten panoksi. Missä niitä vihuja on näitä yhtään? Ilossa. Mä jätän siihen myös se AR:n parhaimman lippaan tuohon mun merkille. Siellä missä sä nyt tuot? Niin, täällä missä mä oon nyt tuossa mun merkille. Alakerrassa. Minä? Niin, mutta siis alakerrassa on se tavarat. Löysitkö? Näköjään. Kolmosen potta. Tänne jää kakkos. Niin sä eikö tarvii se parhainta lipasta? Ep. Silloin mä voin heittää sen maa. Jalankin tulee porukkaa. No ei me olla tuolla. Ossui. Joku ampuu takas. Niin ampuu. Mutta mistä? Tuolla. Missä? Tää tulee tuolta kauimmilta konteilta tähän lähimmälle talolle, mihin se yksikin meni. Aa, cool. Joo, tuos. Se tietää meistä, kun se tänne koko ajan liikkuu. Mm. Siinä on kaksi tyyppiä. Ah, tuolla on kyrpiä. Osu yhtä kahdesta. Mäkin osun sitä kauempaa kahdesti. Jaa, mistä vituusta? Tuolta isomman talon nurkalta. Ei vituusta ampunut. Okay. Ampu se. Tää yks finissaa kohta makka. Ai. Vittu kai jos mokee.
Onko sulla makkara ihtelös make? Ei oo. Koittakaa tulla. Ei pääs. En tiedä missä jyssättely on hyvin. Ei oo ainakaan tossa nurkalla. Pysy siinä. Näin. Just ei. Mä ottelen tätä täällä. Mopo. Ai se on makkaraas. Ai mä näen vihollisen, mä näen vihollisen. Persereikää ampuvat koko ajan. Missä se toinen kyrpä on? Mä en oo varma. Kuka? Tää no, tuolla. Falko ei yhtään niinku täällä vaan hengailee sääketiin. Täällä on vitu hyvä paikat. No joo, mä vois vähän jelppii. Mä ootin teitä, mä sanon, että jäätte alueen ulkopuolelle. No mä oon alueella koko ajan. GG, uusi tiimi. What the fuck? Vasemmalla. Ne on siellä niinku sun vähän takaa viisto saatava olla. Joo, kyllä mä tiedän, tuolla oli tyyppejä, tuolla oli tyyppejä, tuossa juksi. Et voinut varoittaa yhtä. Ei, nuo oli niin kaukana teistä, että nuo ei ampunut teitä. Ja tuossa oli ne, mitä, minkä katte mähisit. Ja tuossa juoksi äsken tyyppi, minkä mä näin. Joo, se on siinä. Niin kuten tuossa näkyy. Kyykkyy. Falko, mihin sä ämmet? Afkaamaan vissiin. Mä toivon, että mä löydän pyssy. Kannattaa toivu. Tulee muuten nukkumat ja nopeet. Mä vaan kahto, että sinne meni porukka. Juu, tää tuli ja ne sai aseen. Juokse! Run. 7 afkia. Hei, sain mäkin se soveoppi. No kattu. Tapettu. Täällä on kyllä holoja, vaikka muille ei olekaan. Se voffi on vaan hyvä. Mitä? Mitä vittua?
koodari tappo, mutta... Kaks pippusella päähän, ei kuole. Legit. Ah, kuus tappoa aiet. Kokeilepa päästä tänne missä mä oon. Varmaan vähän peli alkaa vituttaa. Moro. Joo, hepp. Ma. User disconnected from your channel. Sillä meni tunteisiin. Kyllä. Mä sain kuus tappua. Onneksi olokko. Niin, koitapa päästä tänne, täällä ei ole porukkaa yhtä. Tää on hyvä lootti. Miksi mä tulisin alueelta alueen ulkopuolelle? Koska minä olen täällä ja koska täällä ei ole porukkaa. Niin, se ei ole vielä riittävä syy. Täällä on loottia. On täälläkin luottia, kun mä oon yksin tässä koko hiton kylää pahaa se saa. No, kiitten. Tavataan jossain. Joo. Lähellä kuuluu pauketta. 19 jäljellä. Mitä vittu? Top 20 vittuja mä en oo ees nähnyt kettä. Nyt ensimmäisen kerran kuulit jonkun. Niin, kun mä oon ollut yksin tässä saatanan kyläpahaa, se sai koko tämän ajan. Uuli kakkosen vestit ja 4x. Mulla on se taktikalli sulle varattuna. Niitä on kyllä tässä... Niitä on kyllä... Saatana tässä tämä kylä täynnä noita taktikalla periaatteessa. Oi vittu. Tänne tulee auto. Mihin? Tänne missä mä oon. Ai sä oot tuolla, sä oot mennyt ohi. Ei meni onneksi ohi. Sä oot mennyt minusta ohi. Niin onkin, kato kun mun piti tulla alueelle. Kato kun mä tohi sinne tulla, kun siellä on varmasti porukka jossa. Vittu fulli upattu pistooli, saatana. Mä tarvitsen se taktikallistuki ja sitten sen suppressori, mulla on vektorikin fulli upattu. Kuustosta näin jäljellä. Tää on 14 meidän lisäksi. Niin. Oletat, että oot sinä, joka ajia. Joo. Kuule se menee tuolla vuoren päällä. Pysähty sinne. Tuolla missä tuo talo on vai? Ei vaan ihan vuoren päällä. Tässä kohan A tuolla joo. Ampuu. Kuten huomaat. Joo, mä ampuu takkailemista.
Tulo, niillä on autokin näkyy. Onko sä Zoneil? Oon. Mä merkkasin tän paikan just sitä varten, että me ollaan täällä alueella. Miksi tulee nousee sininen savu? En tiedä. Ne osu mua jalakoihin, koska ei oo mennyt liiveä eikä yhtä kypärästä. Ai suhunko osu? Joo. No, onneksi on tää hiili. Pääsee mopoa tullut. Joo. Nyt tuo mulla on kiire. Ajo ohi. Yritikaa ja päällä. Ei, mä kerkesin tallu. Eikä se tainnu ees nähdä mua. Hyvä. 9 meidän lisäksi. Oho. Etenemme. Se mopo on siellä. Anta olla. Viis. Ui saatana, just kerkesi. Katomalla alueella. Vittu alue taas. Mä että mistä ei jyssätys. Mä ei mitään. Tuolta ylhäältä sen nakkelen auttaa. Tuolla missä alueella? Kyllä. Eikö tuossa meidän oikeeta, kuten kuulet tuolta noin? North Eastistä. Krosaa ulos. No visual. Ne on tuossa meidän oikealle yläpuolelle. Tuu tähän näin, missä mä oon. Näks. Siihen. Tuossa meidän nokaessa on tyyppi, missä on tuo vähän isompi nypyl. Joo. Sitten siinä sun oikealla puolella, niin siellä on tyyppi. 3 meidän lisäksi. Kaikki assesi automaatti päälle. No harmi kun ei joku bursti vaihtoehto. Boosterit täysillä.
Katsokko alue on meillä. Jep. Kaksi meidän lisäksi. Kato sä sinne oikealle sitten tonne ylös, mä katson tänne vasemmalle ylös. Koska ne on tuolla meidän nokaisen jossain. Kaksi meidän lisäksi. Mm-hmm. Ja nekin on luultavasti tiimiläisiä. Niin, että meinaatko, että on 2v2? Joo. No todennäköisesti jo näin pienellä alueella, niin... Ei muuten oo tiimiläisiä. Oisit antanut tappaa niitä toisen. Jaa, no mä sain tapoo! Niin mehän voitettiin. Winner, winner, chicken dinner! Ja mä sain viimeisen tapo! Paljon sä saat pisteet? 294. Mä sain 430. Joo, mutta mä sain viimeisen tapo. Joo, kun mä luulin, että se ei kato kerennyt tappaa sitä yhtä tyyppiä. Niin se kerkesi just tappas. No mä huomasin, kun ne rupes ampun toisin, että ei nämä kyllä tiimiläisiä oo. Joo, no mä olis tiimissä, mutta ei ne ollutkaan. Joo, eikä se olis video-osalta tässäkin.